Logic. I got a date with destiny. My heart says yeah, but can't you see? No niin. Päivää, ei kun ihiltää, kello on just 10. Alkava radio hieman. Kello on just 10 ja mä saavun kokin työharjoittelusta. Ihan videon muodossa Toffe Vantaalla. Onneksi olkoon ajokortin johdosta. Ja ne, jotka asuvat Vantaalla, pysykää kotona. Niin. Ei vitsinä. Onneksi olkoon ajokortin johdosta ja niin poispäin. Sitten kuitenkin juttu tänään, että mikäs MP-messu. Sehän nyt on ensi kuun alussa, vai koska ne nyt onkaan, niin jos on se ensimmäinen viikonloppu, niin en pääse paikalle. Ja vielä vähän päätinkin, että voisin olla tänä vuonna käymättä siellä, koska tuskin ne on muuttunut paljon viime vuodesta. Eli voisi jättää yhden vuoden väliin ja käydä sitten niinku uudestaan vuonna 2015. Viekko on töistä, niin kuin aika sanoikin jo, ja niin poispäin. Ostakaa, käykää Pameksun kanava Facebook-sivulla katsomaan saman arvon kuin Derbyn osia. Siellä on aika paljon nyt osia, mikä mä myyn Derbystäni. Ja se on nyt tällä hetkellä varattu tämän viikon. Jos ei sitä osketa, niin kaikki osat menevät ilmeisesti saman tien myyntiin. Että ja nyt on paljon osia, jotka moni haluaa. Ja mies saa vähän taskurahaa. Jos mies saisi sen mopon myykkyä, niin mies saa silloin rahaa. Mut ei siinä. Ja kerrotaan vielä, että Marjatta Kurenniemen romaaniin perustuu palataan. Tää oli tämmönen lyhyt infopätkä. Ei kaikkea muuta.